Jos te jätkät oikeesti haluatte pitkälle, te tarvitte managerin. Se olen minä. Ei muuta kuin nimet soppari, eiks niin? Muhun te voitte luottaa. Finnish rock and roll sensation the Virtanen band has quickly become a huge phenomenon around the world. Grand finale at Madison Square Garden in New York. Hey, jätkät. Onks tässä mitään järkeä? Gentlemen. Kato, mitä miehet? Long time no see. No me ollaan tässä kundien kanssa vähän kelattu sitä meidän sopimusta, kun ei meille jää nyt itselle yhtään rahaa. Me ollaan ajateltu, että me vaihdettais manageria. Pojat. Ei ne asiat vaihtamalla parane.